Kiitos Ville. Ennen kuin toivotan tervetulleeksi teidät katsojat, niin Ville, jos katsot, että meillä ääni kuuluu hyvin. Ihan ok. Okei, tervetuloa myöskin kotisohvilta mukaan Jäävuori Special -päivää. Meillä on ollut täällä kaksi kappaletta mielenkiintoisia luentoja tänään. Ollaan viihdytetty yleisöä ja tänään kun on vähän tällä erikoisempi päivä, niin me ajateltiin, että me päästetään teidät myöskin mukaan seuraamaan, että mitä täällä oikein touhutaan. Ja tämän loppuiltapäivän vapaasti aikataulutettu striimi, niin meillä tulee olemaan siinä todennäköisesti 4 osiota. Tässä ensimmäisessä osiossa mä tulen esittelemään teille Ville Puromäen suunnitteleman korttipelin, jätinkirkko-korttipelin ja siihen liittyvien hahmojen suomalaisen mytologian taustan. Sitten me siirrytään ihan pienelle tauolle, jonka jälkeen me pyritään saamaan yhteys korttipelin grafiikan tekijään, suunnittelijaan. Hän tulee todennäköisesti haastatteluun Zoomin kautta. Taas pieni tauko, jonka jälkeen meillä on luentoihin tähän päivään liittyvä tällainen kysymyksiä ja vastaa-osio, johon voi sitten myöskin sieltä kotisohvilta osallistua ja sitten täällä paikalla oleva yleisö pääsee heittelemään meille visaisia kysymyksiä. Sitten on vielä yksi pieni tauko ja loppustriimi todennäköisesti pyörii jätinkirkko-pelin ympärillä. Ville Puromäki tulee itse esittelemään meille pelin pelimekaniikkaa. Eli sellaisella kokoonpanolla. Ja Ville, sä voit huudella mulle ihan missä vaiheessa vain, esimerkiksi jos on jotain ongelmia äänen kanssa tai jos siellä tulee jotain kommentteja, niin pidetään tällainen interaktiivinen striimi. Mutta pidemmittä puheitta, niin me voitaisiin mennä itse tähän jätinkirkko-peliin ja sen hahmoihin. Ja tämä on tällainen nopea esittely. Mä ehkä uhraan 3-4 minuuttia aikaa per hahmo jätinkirkko-pelissä. Nämä hahmot liittyy todella vahvasti suomalais-ugrilaiseen mytologiaan, kansanperinteeseen. Ja pelissä esiintyy 6 niin sanottua perusheimoa ja sitten 1 pelin ulkopuolinen heimo, ikään kuin jokeri roolissa toimiva hahmo. Ja tässä on kyse tässä jokerissa niin enkelihahmosta. Mut me aloitetaan tässä kankaalla esiintyvästä tontusta. Ja nämä tontut, ne on hyvinkin mytologisia olentoja. Me tapaamme niitä lähes kaikista perinteistä ympäri maailmaa. Ja Suomessa tämä tonttuperinne, niin se on ollut osana kansanperinnettä ja tarinoita tuhansia vuosia. Tonttujen perusominaisuuksiin kuuluu heidän pieni koko, ja sitten yleisesti heitä pidetään iloisina ja ystävällisinä olentoina, jotka elävät todella lähellä ihmisiä, auttavat mielellään ihmisiä monin tavoin. Meillä on monen tapaisia tonttuja, kuten metsätonttuja, saunatonttuja, talontonttuja, jokitonttuja, ja jokaisella tontulla tuntuisi olevan ollut ja edelleen on oma tehtävänsä ja roolinsa ihmisten arjessa. Tämä suomalais-ugrilaisessa perinteessä, niin nämä tontut, ne on osa luonnon uskontoa ja etenkin henkistä maailmankuvaa. Ja niillä on ihan selkeä yhteys jopa luonnon voimiin, koska niiden luonnonvoimien avulla he pyrkivät suojaamaan ihmisiä ja koteja pahoilta voimilta, kuten esimerkiksi noidilta. Tonttujen tunnetaan myöskin kodin lisäksi auttavan ihmisiä ihan talouden hoidossa, eli sen ylläpitämisessä, kuten vaikka pellon viljelemisessä tai sitten mahdollisesti karjan hoidossa. Nykyään nämä tontut on ehkä pääosin enää osa jouluperinnettä, mutta ne on jopa joka tapauksessa säilyneet, jopa niin vahvasti, että niitä ripustetaan joka joulu lyhtyinen ikkunoihin roikkumaan. Näillä tontuilla on myöskin yhteys haltioihin, sillä esimerkiksi karjalaisessa kansanperinteessä niin tontun ja haltijan rooli, niin se välillä hieman hämärtyy, että mikä on mitä. Tällainen
yleishyödyllinen, hyvä tonttu, niin se on osannut opettaa talonvaille muun muassa kutomista tai kehräämistä, rakentamista, tai opettaa mahdollisesti jopa hengellisiä seremonioita, joiden avulla sitten saavutetaan yhteys tarvittavaan henkimaailmaan. Tässä henkipuolessa kuitenkin nämä haltijat, niin ne ovat olleet ehdottomasti suuremmassa roolissa, sillä tontut on loppujen lopuksi enemmän arkiaskareissa ohjaavia opettajia, kun taas haltijat, vaikka he jakavat myöskin luonnonelementtien voiman tonttujen kanssa, niin haltijat ovat jopa osa niitä luonnonelementtejä eri tavalla kuin tontut. Haltijoiden ja tonttujen ehkä suurin ero on siinä, että vaikka tontut yleisesti ovat iloisia ja kilttejä, niin heidän joukostaan löytyy myös yllättävän paljon ilkikurisia tonttuja. Haltijat ovat huomattavasti enemmän hyväntahtoisia, tosin sieltäkin maailmasta löytyy muutamia poikkeuksia. Se oli meidän tonttumme. Seuraavaksi meillä on hiisi. Hiisi on eri aikoina, eri yhteyksissä voinut tarkoittaa pyhää lehtoa, uhripaikkaa, kalmistoa, manalaa, mutta myös tonttua, haltijaa, peikkoa, jättiläistä, paholaista tai helvettiä. Ja se on myös ollut ja on edelleen yleisesti käytetty kirosana, eli kun me sanotaan, että painu hiiteen, niin sillä on todella pitkät perinteet. Karjalaisilla hiisi se on ollut enemmän heidän palvomansa metsänjumala, mutta tämä on silloin esiintynyt enemmän haltijamuodossaan kuin hiisimuodossa. Ja on hyvin todennäköistä, että alun perin tällä hiisisanalla on tarkoitettu ihan puhtaasti pyhää paikkaa tai kalmistoa, johon on keskittynyt sitten vainajain palvonta. Hiisi on siis ollut paikka, mihin kuolleiden sielut siirtyvät, tai mihin kuolleet siirtyvät. Kalevalaisessa mytologiassa hiisi toimii osittain pahana paikkana. Sieltä kutsutaan apuja olentojen muodossa, mutta sinne myöskin karkotetaan pahuuksia, sairauksia, vitsauksia. Runoissa ja loitsuissa hiisi esiintyy rinnan sellaisten käsitteiden kanssa, kuten Pohjola, Manala ja Vainajala. Sitten voidaan sanoa, että viimeistään siinä vaiheessa, kun kristinusko levisi, niin tämä sana hiisi, hitto tai hittolainen, niin ne liitettiin vahti. Ja tämä ei siis pelkästään ole kristinuskoa, sillä pohja tälle on olemassa Kalevalassa, mutta se on korostunut sen jälkeen tämä paha rooli. Tämä hiiden rooli se on ollut todella vahva Itämeren suomalaisten keskuudessa ja meillä on edelleen näkyvillä tämä perinne esimerkiksi paikan nimissä. Meillä on Hiidenmaata, Hiisivuorta, Hiidenkallio, Hiidenvettä, Hiisilahti ja sitten on ihan Hiidenkirnuja ja niin poispäin. Ja nämä Hiidenkirnut, Hiidentarhat ja Hiidenkiukaat, ne on osa sitä vanhaa perinnettä, missä jättiläisinä nähdyt hiidet ovat käyneet sotaa keskenään suurilla kivillä ja keränneet sitten itselleen ammusvarastoja sotaa varten. Ja hiiden tarha on muuten sama asia kuin jatulin tarha, eli tällainen kivistä tehty spiraalimainen sokkela. Tähän liittyy tosi mielenkiintoinen juttu, koska kristinuskon levitessä niin nämä hiidet eivät perinteen mukaan, he eivät oikein katsoneet hyvällä kirkkojen rakentamista heidän omille pyhille paikoilleen. Ja tässä on hyvä esimerkki Eurasta vuodelta 1880. Suora lainaus. Kuten lähes kaikkia muitakin kirkkoja, niin Eurankin kirkkoa rupesivat hiidet kivittämään, kun se tuli valmiiksi. Mansikasmäestä ne heittelivät suuria kiviä kirkkoa kukistaakseen. Yksi heidän heittämänsä kivi lensi aina Pyhäjärven rannalle asti, yksi lähteenojan pellolle, yksi kirkon luo ja yksi soupaksen pellolle. Sen alle joutui piika ja härkäpari. Tästä kivestä oli vielä viime aikoina sellainen juttu, että ken siihen koskee, se tulee sokeaksi.
Eli tarinoissa hiidet ja ihmiset ovat jopa kilpailleet kirkkojen rakentamisesta. Näistä kilpailusäännöistä oli sovittu seuraavalla tavalla. Kilpailu voittaa se, joka soittaa ensimmäisenä valmiin kirkon kelloa. Ja ihmiset, pirulaiset, huijasivat tietysti hiisiä ja soittivat kelloa ennen aikojaan. Tästä hiidet suuttuivat ja tuosivat sitten lukuisia kirkkoja, jättäen jälkensä luontoon sellaisina ilmiönä, mitkä me tunnemme kirkon lattia nimellä. Eli nämä kirkon lattiat on neliskulmaisia kivilatomuksia, joita löytyy useita Suomesta. Ja nykyisin ne ovat osa muinaisjäännöksiä. Se hiisistä. Sitten meillä on ihminen, siitä mä en sano sanaakaan, mutta se on yksi hahmo tässä näin jätin kirkkopelissä. Sitten meillä on tämä jokerikortti eli enkelikortti. Ja meillä ei varsinaista enkeliä suomalais-ugrilaisessa perinteessä ole, mutta keijut ovat ehkä lähimpänä tätä ollessa siivellisiä henkiolentoja, ja jotka ovat ystävällisiä ihmisille. Ja ne liittyvät usein myöskin luontoon, erityisesti metsiin, puroihin ja lähteisiin olleen näiden paikkojen henkiä. Saamelaisessa perinteessä tosin keijut ne on voineet olla hyvinkin pahoja, jotka on aiheuttanut ihmisille sairauksia ja muita ongelmia. Ja sitten muissa perinteissä täytyy huomata se, että keijujen rooli, se variaatio siinä roolissa on todella, todella suurta. Sitten saavumme noitaan. Eli nämä erilaiset henkiolennot, mitä tässä perinteessä on, niin yksi heistä on noita. Ja noidat ovat olleet siinä mielessä erikoisia, että he ovat äärimmäisen hyvin pystyneet käyttämään yliluonnollisia voimia ja loitsuja. Ja noitien rooli ja merkitys, niin se on itse asiassa vaihdellut todella paljon suomalais-ugrilaisissa kulttuureissa eri aikakausina. Suomessa noitia, niitä on pelätty, niitä on vihattu ja niiden on uskottu kykenevän esimerkiksi aiheuttamaan sairauksia tai vaikka huonon sään tai jotakin arkipäiväistä, kuten karjan vahingoittamista tai jopa ihmisten vahingoittamista suoraan. Mutta sitten on myöskin aikoja, jolloin noitia on pidetty tietäjinä ja parantajina, jotka ovat selkeästi pystyneet auttamaan ihmistä. Esimerkiksi saamelaisessa perinteessä noidat ovat ehkä olleet enemmänkin shamaaneja, joiden tehtävänä on ollut välittää yliluonnollista tietoa tai jopa parantaa juuri näitä sairauksia. Lapinnoita, se on eräs yleinen termi, jolla on todennäköisesti alun perin tarkoitettu henkilöä, joka harjoittaa noituutta Lappiin liittyvässä, Pohjolaan liittyvässä kulttuuriperinteessä. Ja lapinnoita on sitten historian saatossa leimattu myös esimerkiksi ihan noitavainojen kohteeksi, mikä on vaikuttanut tämän käsitteen negatiiviseen sävyyn. Kalevalassa mainitaan useita henkilöhahmoja, jotka saattavat liittyä tähän pohjoiseen kulttuuriin, joilla on yliluonnollisia kykyjä. Esimerkiksi sieltä löytyy Louhi, on Kalevalan mahtava naisolento, joka asuu kaukana pohjoisessa, jonka luona muun muassa Väinämöinen vierailee. Ja Louhi on tunnettu taitavasta taikuudestaan sekä sitten loitsun voimasta. Sitten meillä on lohikäärme. Tämä on sellainen hahmo, jota ette tule todennäköisesti näkemään jätinkirkkopelin seuraavassa iteraatiossa eli painoksessa, mutta tämä on ollut mukana tuossa alkuperäisessä versiossa. Lohikäärmeet, mä haluan kuitenkin kertoa tästä näin, koska lohikäärme on todella mielenkiintoinen asia. Ja ne on tuttuja maailmalta, mutta me voidaan useasti ihmetellä, että miten lohikäärmeet liittyy meidän perinteisiin. Kalevalaisessa runoperinteessä siellä on kaikuja ja tiedonmurusia Pyhän Yrjön legendasta, joka on kristillistä myyttistä legendaa, missä Pyhä Yrjö tappaa lohikäärmeen. Ja tämä siellä toimii ikään kuin vertauskuvana siitä, kuinka
kristinusko peittoaa pakanuuden. Itä-Karjalasta, Karjalan kannakselta ja sitten erityisesti Inkeristä, sieltä on säilynyt Kalevalan mittaisia runoja, jotka sisältävät mainintoja neidoista ja lohikäärmeistä. Niissä prinssi tuomitaan lohikäärmeen syötäväksi, koska on niissä prinsessa tuomitaan lohikäärmeen syötäväksi, koska hän on maannut pojan kanssa. Poika puolestaan hirtetään. Ja näissä taruissa lohikäärme osaa kuitenkin puhua ja hän antaa oman mielipiteensä tästä tuomiosta, kertoo, että hän ei ole halukas syömään tätä neitoa, joka lohikäärmeen mielestä pystyy tulevaisuudessa hedelmällisenä synnyttämään poikia ja tarvittavia seppiä mahdollisiin suuriin sotiin. Ja tämä aikakausi, jolloin tämä on kirjoitettu, niin se todennäköisesti se suuri sota, mitä pelätään, niin se liittyy, se on viittaus todennäköisesti Tanskan ja Ruotsin väliseen sotaan. Itse lohikäärme-sanalla, niin sillä on varsin mielenkiintoinen etymologia. Sen juuret ovat ruotsalaisessa vanhassa yhdyssanassa flågdrage, joka tarkoittaa lentokäärmettä. Ja suomen kieleen se on sitten lainattu flåg-sanaa muistuttavalla sanalla, ja näin on syntynyt lohikäärme. Drage on siis käärme. Meillä on myös muita sanoja samasta ilmiöstä. On sellainen kuin lendokäärme tai louhikäärme, ja joista ainakin jälkimmäisen oletetaan olevan vain muunnos tuosta alkuperäisestä. Eli sen ei, louhikäärmeen ei oleteta tarkoittavan mitään muuta. Ei esimerkiksi louhikkoa tai mitään tekemistä louhen kanssa. Suomalaisesta kirjallisuudesta löytyy aika paljonkin ihmeellisiä tarinoita jättiläiskäärmeistä, jotka mahdollisesti liittyy tähän. Koska nämä jättiläiskäärmeet, ne lentävät ja mysteerinomaisesti niin ne putoilevat taivaalta ihmisten ihmeteltäväksi. Ja näistä käärmeiden, niiden koosta kertoo paljon se, että useassa tarussa kerrotaan niiden raatojen täyttäneen useampia hevoskuormia. Että aikamoisia jötkeleitä. Sitten mä löysin sattumalta Viipurin läänistä. Tämä muistinpano löytyy suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoista. Ja se on alun perin Viipurin läänistä oleva muistinpano. Siinä kerrotaan, että merimiehet näkivät Laatokan yllä idästä saapuneen lentomadon. Sitten meillä on Tapio. Tapio on kansanperinteessä keskeinen metsänhenki. Hän on metsänhaltijoiden kuningas, joka asuu syvällä metsän siimeksessä ja hallitsee valtakuntaansa Tapiolaa. Ja Tapio on tunnettu erityisesti siitä, että hän suojelee metsäänsä sekä metsän eläimiä. Tapio ja Tapiolan nimet, niin ne tulevat mahdollisesti suomalais-ugrilaisesta kielestä ja tarkoittaa metsän sisintä sydäntä. Ja Tapio kuvataan hyvin usein vanhaksi viisaaksi mieheksi, joka käyttää myöskin taikavoimiaan, mutta saattaa olla, että tällä kyseisellä vanhalla miehellä on feminiini tausta. Sillä on olemassa sellaisia loitsuja, missä Tapiota puhutellaan metsän emona. Tämä on mielenkiintoinen osa tätä myyttiä. Tämä metsänhenkiin uskominen, niin se on ollut todella vahvaa Suomessa yleistä vuosituhansia. Ja se osittain kuvastuu edelleenkin, koska suomalaiset haluavat pitää huolta metsistään. Se on selvää. Välillä ehkä jopa hieman liikaa ja typerin menetelmin, mutta silti se rakkaus Tapioon ja Tapiolaan on säilynyt. Ehkä Tapio ja nämä muut metsänhenget, niin ne voisi jälleen astua vähän enemmän framille ja auttaa meitä ymmärtää paremmin se, että mikä se niiden metsien merkitys on ja millä tavalla niitä, mikä niiden merkitys on myöskin meidän hyvinvoinnissa. Mä en nyt tarkoita ympäristön kannalta, ympäristön säilyttämisessä, vaan ihan suoraan terveydessäkin. Sitten mä sain tänään aamulla tietää, että meillä lohikäärmen korvaava hahmo tulee olemaan jättiläinen, ja koska mä en ollut valmistellut siitä mitään, niin mä ajattelin, että mä esittelen teille
Pasi Klemettisen kirjasta Kansanuskon yöpuoli. Todella hyvä kirja, kannattaa ehdottomasti lukea. Niin mä luen lyhyesti jättiläisestä suomalais-ugrilaisessa tarustossa. Kunhan vaan sen löydän. Joo. Jättiläiset. Jättiläiset ovat ennen ihmisten saapumista ja kristinuskon valloitusretkiä eri seuduilla yleisesti asustaneita myyttisiä olentoja. Jättiläisolentoihin lukeutuvat muun muassa hiidet, Kalevan pojat, muukkilaiset, meteliläiset, jatulit, juutilaiset ja osa peikoistakin. Suurikokoisten olentojen varhaisesta asutuksesta ja toiminnasta kertovat edelleen lukuisat paikannimet ja luontokohteet ympäri Suomea. Jättiläiset ovat kotoutuneet erityisesti länsisuomalaiseen perinteeseen. Etymologisesti nimitys jatuli tai jotuli on peräisin norjan sanasta jatul tai jotul, joka tarkoittaa jättiläistä. Itse asiassa minun on pakko korjata tässä, tämä ei tarkoita jättiläistä, se on väärin tulkittu, vaan tämä tulee sanarungosta eeta, eli syödä, mikä tarkoittaa vain hyvin syönnyttä tai suurikokoista ruokavalionsa takia, ei jättiläistä. Jättiläiset eivät ole pohjimmiltaan pahoja olentoja, mutta ajoittain ne aiheuttavat harmia joka paikkaan tunkeville ja ajattelemattomille ihmisille. Jättiläisiäkin on moneksi ja osa niistä on suorastaan vihannut ihmisiä. Jäteillä on äkkipikainen luonne ja vähän järkeä suuressa päässä, joten kokonsa ansiosta ne saavat paljon tuhoa aikaiseksi lyhyessä ajassa. Katsotaan, oliko tässä vielä. Jättiläiset ovat erityisen tykästyneitä suurten kivien ja siirtolohkareiden heittelyyn. Ne ovat jääneet niille sijoilleen luontoon maamerkeiksi, joista paikalliset ihmiset ovat kertoneet syntytarinoita sukupolvesta toiseen. Jättiläisten tiedetään toteuttaneen joitakin mittavia rakennushankkeita ja tehneen itselleen jopa kivilinnoja, joista on tosin enää jäljellä vain raunioita. Siellä täällä kivissä ja kallioissa on nähtävissä painavien jättiläisten käden, jalan ja takapuolen jälkiä. Siihen on hyvä lopettaa. Nyt me pidetään se pieni tauko ja me yritetään saada grafiikan toteuttanutta henkilöä Zoomiin, joten me palataan ehkä noin 10 minuutin kuluttua. Nähdään kohta.
Ja morjesta nyt minunkin puolesta. Tuumas ja minä vaihdettiin vähän paikkoja. Tuumas on nyt tuolla koneen takana ja mä oon tässä pömpelin takana, niin kuin pojat pitää hienoja luentoja. Kiitos siitä, se oli valtava hyvä alustus noille kortteille. Ja nyt meillä seuraavaksi on tuossa suorassa live-striimipuhelussa niin kohta korttien kuvittaja Sami Laakso. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukava olla mukana. Jees. Mennään heti asiaan, että sä teit tosi hienoja kuvituksia. Ja oliko sulle itselle mitenkä tuttuja ylipäätään tämä suomalainen mytologia vai tutustutko millään tavalla vai miten sä toteutit sitten ton piirtämisen? Siinä yhdessä keskusteltiin niistä, että minkälaisia hahmoja halusit sinne, oli ne itselle tuttuja, hauskoja, mukavia suomalaisia. Et ehkä se vierain asia oli periaatteessa niiden piirtäminen, koska mä oon enemmän piirtänyt omiin peleihin, mulla on pelit on tosi eläinmaailmaa sijoittuvia, niin pitäisi piirtää Suomen näihin mytologiaan. Niin se ulkoasu ja se oikein on niinku fiilis, missä joku tonttu näyttää, niin se suomalainen klassinen, mutta se, itse piirtää sen, niin siinä se oli niinku se oman mukavuusalueen ulkopuolella, niin eniten mentiin siinä. Joo, sä puhuit noista omista muista peleistä ja pelien kuvittamisesta, niin sä oot aika harvinainen ammatti, jos puhutaan näin, että sä oot suomalainen pelikuvittaja, niin onko Suomessa mitenkä paljon näitä pelikuvittajia ja kuinka moneen peliin sä oot sitten tehnyt kuvituksia, lasketaan nämä sun omat pelit siihen? No, mä en ole varma kuinka monta kuvittajaa tai pelikuvittajaa Suomessa on, että monesti ihan kuvittajat ollaan sellaisia joka paikan hyyliä siinä mielessä, että joku kytää projektin ja sä piirrät siihen, oli se sitten peli tai kirja tai mikä tahansa muu media, mihin sitä sitten halutaankaan. Itsekin on lähinnä pelikuvittaja siitä, että mä kuvitan omiin peleihin, että aikaisemmin tein vähän graafista suunnittelua muutamia niin muihinkin, kohdallinen 5-10, mutta sitten sen jälkeen on oma aika ollut enemmän kortilla, niin sitten on jättäytynyt pois näistä muiden projekteista, että käytännössä vain omiin peleihin kuvitan nykyään. Ja niitä on sellainen kolme pelisarjaa, yhdessä on 4 peliä, semmoinen kanssa 7 peliä suunnilleen, riippuen miten laskee lisäosat ja näin. Niihin on sitten tehnyt itse tämän kuvituksen. Jos tämä sunkin projekti, niin se, kun mä katsoin, niin ne ensimmäiset tiedostot on 2016 vuonna tehty. Niin mä ajattelin, että palataanko tähän joskus vai ei, viimeistelläänkö tämä joskus. Ja sitten vähän aikaa sitten, tässä on vielä viime vuoden puolella, kun otit yhteyttä, että olisi kiva saada ne valmiiksi. Ja nyt vihdoinkin sai omaan aikatauluun survottua. Tai siitä, että sä sanoit, että okei, nyt on tehty lainit, tuolla olisi kiva näyttää. Niin tässä, okei, mä piirrän sen ja mennä sitten. No jos mä nyt joo, kiva kun sait ajan tähän niin sanotusti toiseenkin projektiin, eikä pelkästään näitä omia. Palataan tuohon kuvitukseen. Jos katsojat huomas, niin siinä kortin oikealla ja vasemmalla reunalla oli pieniä hahmojen kuvia. Siinä semmoisia puhutaan ikoneita tai symboleja. Niin nämähän oli sun peleistä olevia tuttuja hahmoja, sä sanoit eläinhahmoja, niin oli eläinhahmoja, ja nämä ei millään tavalla liity tähän kyseiseen peliin, että se ihan tarkoitus tulla toisenlaiset ikonit, ja kenties järjestetään graafisen kouluihin kaikkiin oppilaitoksiin, että he saavat sitten suunnitella nämä pienet ikonit sinne oikealle reunalle, tai kenties muuttuu sitten ylös, mutta joka tapauksessa nämä eivät kuulleet tai kuuluneet tuohon korttien suunnitteluun, mutta tuo ylipäätään tuo kuvitus, niin käydään sitä läpi. Mä annoin muutamia ohjeita ja sitten sä niiden ohjeiden perusteella sitten kokosit, me vähän pompoteltiin sitä. Niin mikä sun mielestä on oma lempihahmo? Mitä sä kuvitit tähän kyseiseen jätinkirkkoon? Niin alku
alkuperäisistä, kun se oli silloin aikoinaan vuosi sitten, niin oli jättiläisen sijaan, siinä oli lohikäärme. Mä en tiedä vaikka se sitten, että se ei ehkä niin klassinen suomalainen juttu, kun sitten tämä jättiläinen on, niin siitä se ehkä näistä, niin toi, se tuntuu oli heti, koska varsinkin nyt, kun siihen tuli ne revontulet, mitä ei ihan alkuperäisessä versiossa ollut, kun ei ollut vielä ehtinyt taustaa juurikaan tekemään, kun sä halusit siihen, tai keksit erilaisia taustaa, niin se oli, että siitä mä tykkäsin kokonaisuutena, miten ne revontulet tuli siihen ympärillä, mutta sitten kun piti piirtää tämä uusi jättiläinen, niin siitä tuli ehkä oma uusi suosikki, että on vähän sellainen kieliposkeessa osittain niin kuin hauskaa, että millä mä mietin, että miten mä saan sen skaalan siihen, että se näyttää jättiläiseltä, niin sitten mä ajattelin, että jos se käyttää kuusta niin hammastikkuna, niin sillä näkin se on suht isosta kaverista kyse, niin siitä tuli ehkä oma uusi lempari sitä kautta, että sen hahmon suuruun. Kuten siihen mukaan, että taustallakin on sun toimivat pienet joutsenet, mutta nekin on se, että katsoja voi ajatella, että kuinka kaukana ne on, että ne ei suoraan kerrosta skaalaa niin hyvin kuin se, että jos siinä on kädessä joku tutso asia, joka on hänellä tosi pieni. Joo, itse tykkään hiidestä. Se on todella mielenkiintoinen siellä vedessä. Ja tuohon jättiläiseen, jos miettii skaalaa, niin mä sain eilen illalla, tai puhutaan yöllä tuon jättiläisen, niin sitten mä pyörittelen sitä, että entä jos siinä jättiläisessä olisi vielä joku karhu tai hirvi sen olkapäällä tai käsivarressa. Tää tuli eilen mieleen. Joo, se meni vähän viimeinen. Tässä ihan viimeisen sai senkin tähän tapahtumaan valmiiksi, niin siihen ei vielä laitettu niin kuin lopullista, että hei, halutaan tehdä jotain viimeisiä tuunauksia, mutta täytyy katsoa, että siihen sopisi joku iso eläin oikein pienenä, mennä lisää skaalaa siihen. Täytyy miettiä sitä yhdessä sit jälkikäteisenä vasta, katsotaan, onko kaikki niin kuin just sellaisia kuin haluttiin. Joo. Otetaan ylipäätään tuosta korttien kuvituksesta se, että mä halusin hyvin paljon niin kuin suomalaisuutta siihen. Eli siellä on suomalaista niin kuin kasvustoa, puhutaan, että sieltä näkyy niitä lumpeita, siellä on kieloja, kuusia ja sitten tämä tapio on tehty koivuhaamoksi. Ja sitten suomalaista eläimistöä löytyy ahven, joutsenia, orava. Ja sitten kenties just jättiläisen tulee vielä joku, mutta siitä maastossa myös oli myös revontulia ja kangasmetsää ja sitten suomalaista maaseutua myös näkyy jonkin verran vähän niin kuin taustalla siinä jättiläisessä. Niin tämä oli niin kuin itselle hirveän tärkeä ja mä tykkäsin sun kanssa työskennellä, että sä otit kopin ja sä otit nämä määrityt elementit ja sitten toteutut. Niin mitä mieltä ylipäätään on tuosta meidän yhteistyöstä, miten me toteutettiin? Oma maku se toimi nimenomaan tosi hienosti, koska sulla oli selkeä idea, jos sä halusit. Sitten sä listasit ne, että okei, mä halusin tällaiset, nämä elementit, voisiko nämä toimii noidan kanssa, voisiko nämä toimii jättiläisen kanssa ja tälleen. Mutta sitten sä etit kuitenkin sen niin luovan puolen, että miten mä asemoin ne ja miltä ne näyttää kaiken tällaisen. Et siinä sä et ollut sit se, että mut entäs toi, onko toi sorkea, voisiko sen laittaa ihan pikkasen eri asentoon tai tälleen, kun on ollut myös kokemusta ja enemmän, mä en ole ihan hirveästi tehnyt tavallaan muihin kuin itselle. On vähän se hyvin pieni niin kuin itsellä se kokemus, siinä mä tiedän ne kauhutarinat, kun se tulee tapaan ikromaan ja kerroin, että tietää, ei kun mä haluan tolleen ja tolleen siirrä pikkasen tahansa tai käännetään, niin sitten se on sellaista, että ikuisuus, että ei anneta, niin ei luoteta siihen kuvittajaan tekee sitä omaa työtä, niin se mä niin tykkäsin tosi hyvin, että sulla oli selkeä näkymä, mitä sä halusit, mutta sitten sä kuitenkin olit niin kuin aina, niin kuin, tai sit, kun mä tein sen, mitä sä pyysit, niin sä tulet tavallaan sitä mikromanagerointia laittaa siihen tavalla, mikä on se kauhuskenaario, että toivottavasti tykkää tästä, mitä mä oon tehnyt. Joo, mulla on itsellä toi tuttu, että mä oon media-alalla, ja jos puhutaan jotain mainostuotantoa ja samalla tavalla, niin jos puututaan liikaa siihen taiteilijan näkemykseen, niin se ei ole kovin mielekästä, niin mä annoin sulle sitten sen vapaan illuusion sitten näiden perusteella, että en pahemmin puuttunut ja annoin sen vapauden ja luotin siihen, että taiteilija
osaa kyllä varmasti tehdä sen tehtävänsä. Että siitä iso kiitos ja me mennään täällä eteenpäin ja hienoa, että sä pääsit paikan päälle myös tähän liveen. Ja meillä seuraavana on sitten vuorossa kysymys-vastaus-osio, jossa on Aleksander Jalo ja Tuomas Viren lauteilla. Niin mä menen sitten tuonne ohjaamoon. 10 minuutin tauko tulee, niin mä koitan ottaa sieltä yleisöltä sitten kysymyksiä ja esittää heille. Ja täällä tietenkin live-yleisö paikan päällä saa heittää kysymyksiä, mutta 10 minuutin päästä jatketaan. Kiitos. Kiitos Sami.
No niin, tervetuloa takaisin. Nyt on miehet ja naiset lauteilla. Meillä aina perinteisesti näissä jäävuoripäivissä, jäävuoriseminaareissa, niin on ollut tällainen yleisön kanssa interaktiivinen kyselytunti, missä sitten mahdollisesti luennoista on herännyt kysymyksiä tai ylipäätänsä jostakin, mitä me aiemmin ollaan esitetty, tai vaikka ihan nykyhetken tilanteesta. Ja nyt on se mahdollisuus ensimmäistä kertaa myöskin live-yleisöllä kysellä meiltä yhtä sun toista. Nythän te ette tiedä siellä kotisohvilla, että mitä täällä tänään on käsitelty, mitä asioita saattaa olla, että teille valkenee noista luennoista jotakin, mikäli täällä live-yleisö kyselee meiltä, mutta sen enempää jaarittelematta, Ville toimii tuolla noin leikkuupöydällä. Hän pystyy välittämään meille kysymyksiä, jotka tulee chattiin, ja sitten me taas innolla odotamme, että te täällä yleisössä aloitatte haastavan kyselyiden rykelmän, johon me olemme hyvin valmistautuneita. Niin mä haluaisin kuitenkin kysyä tässä itse ensimmäisen kysymyksen, että miten tämä päivä on mennyt? Oliko mielenkiintoiset kaksi luentoa? Kyllä. Ihmiset kotisohvilla, meillä on täällä oikeasti yleisöä, vaikka täältä mitään kuulunutkaan. Mutta muutama ujo peukku näkyy, että ehkä me ollaan hyvin meni. Saatiin synnin päästä. Oikeastaan meillä oli kolme luentoa. Niin, siis kävi vahingossa niin, että mulla meni puolentoista tuntia 45 minuutin luento, mutta nyt meillä on sitten kolme luentoa. Että itse asiassa neljä, koska esiteltiin vähän korttejakin. Ai niin, sekin vielä, joo. Joo. Mutta joo, tämä sitten ihan onnistuttiin vielä tänne lavalle saamaan meille vähän seuraakin. Pientä suostuttelua kaivattiin, mutta jännittääkö yhtään? No kyllä jännittää, joo. Miltä se nyt tuntuu? Kiitos kysymästä. Miten itselläsi menee? Aika hyvä väistö. Aika paha. Kyllä. Okei, mutta otetaanko me jotain kysymyksiä? Onko meidän yleisöllä täällä, vaikka luentoihin liittyen, niin koska voidaan puhua yleisellä tasolla? Joo, itse asiassa me voidaan, sitä me tarvitse toistaa. Niin. No niin, morjesta. Tähän ilmestys, tai siis tällä pedolla ratsastavaan naiseen liittyen, sitten kun liitettiin näitä maanosia näihin vähän niin kuin näihin pimeisiin pahoihin henkiin USA ja Eurooppa, niin mitenkä näet nyt tämän niin kuin Venäjä-Kiina-yhteistyöakselin, onko se sitä syvintä Mardukin pimeyttä vai olisiko siellä jossain niin kuin valoa myös näkyvissä? No niin. Tämä onkin hyvä avaus. Eli sitten no yleisellä tasolla, niin tämä mun luento päättyi siihen ajatukseen, että tämmöinen kosminen shakkipeli pedon ja naisen välillä, joka on jatkunut tuhansia vuosia, niin se on nyt päättymässä pattiin. Eli se peli loppuu ja sen pelin korvaa 7 pelaajan Go-peli. Voi olla, että niitä pelaajia enemmänkin, mutta se tarkoittaa sitä, että on... Ei ole enää yhtä valtaa, joka johtaa tätä maailmaa, vaan tämä valta jakautuu isoon määrään, josta edustaa suurempaa osaa maailman väestöstä kuin mitä G7-maat on tähän mennessä edustanut. Ja Kiina, Venäjä on osa sitä, Intia, BRICS-maat ylipäätänsä, mutta siellä muut, nyt alkaa olla Saudi-Arabiaa ja muita Lähi-idän maita, Etelä-Amerikkaa, no Brasilia kuuluu jo BRICSien aikaisemminkin. Eli sitten tulee monen pelaajan peli, joka on hyvin, hyvin monimutkainen siinä mielessä, että kellään ei oikeastaan ole enää valtaa tässä maailmassa sillä tavalla kuin tähän saakka on ollut. Ja se on se uusi maailmanjärjestys, mutta se ei välttämättä ole yhtään parempi kuin aikaisempi. Nyt niin oikeastaan kysymys siitä, että miten me ihmiskuntana sopeudutaan tähän tilanteeseen, miten me ihmiskuntana yhdistytään niin, että meistä tulee riittävän vahva, että me pystytään ikään kuin lunastamaan ihmiskuntana vapaus, koska sitä meille ei anneta muuten, ellei sitä lunasteta. Ja Kiina on yksi osa sitä peliä, jota pelataan. Siis se on yksi iso valta, jolla on erittäin suuri osa siitä. Mutta se ei suinkaan yksin sinne, niin kuin ei ole Venäjäkään. Että kyllä siinä on niin kuin kaikki muut. Ja varmaan jollain tavalla nämä länsimaatkin
on mukana siinä pelissä, mutta huomattavasti heikentyneenä, koska se tämä koko raha, siis finanssitilanne, mikä tällä hetkellä on kehittäjällä, niin se on varsin mielenkiintoinen. Et mä en tarkoitu seuraavassa seminaarissa puhua nimenomaan tästä talouspuolesta, mihin se johtuu. Mutta siitä ei Suomessa lehdet kirjoita mitään, mutta se on jo fakta, että esimerkiksi eurodollarien, eurodollarien kurssin määrittäminen loppuu kesäkuuhun mennessä. Se prosessi on jo alkanut, sille ei voi mitään. Ja se tulee tarkoittaa monen asian vaikeutumista, esimerkiksi London Cityn ja Davosin ja Euroopan, EUnkin tilanne. Yhdysvallat on vähän parempi tilanne, koska ne pystyy imuroimaan niitä eurodollareita sisään ja tavallaan niin kuin sillä kompensoimaan sitä, että ne ei enää pysty painamaan loputtomasti rahaa. Mutta maailma on muuttumassa meidän silmiin edessä. Mutta ei me tiedetä vielä, mitä tässä tapahtuu, koska se peli on niin monimutkainen. Mä jäin miettimään tätä kesäkuuta. Kerroit siinä luennossa jo, että kesäkuussa tapahtuu tämä euro-dollarin loppuminen. Miksi sellainen aika, mistä se on tullut ja mitä se sun mielestä sit tarkoittaa? Mitä kesäkuun jälkeen tämän asian tiimoilta tapahtuu konkreettisesti? Niin siis se on mun mielestä huhtikuun puolesvälissä tapahtuu ensimmäiset asiat. Chicagossa on niin kuin futuria optio kursseja niin kuin määritelty ja se loppuu sitten vaan kesäkuun niin kuin loppuun mennessä. Mitä sitten konkreettisesti tapahtuu, niin mä en osaa sanoa, se voi olla äärimmäisen monimutkainen niin kuin ketjureaktio. Ja esimerkiksi tällä hetkellä Yhdysvaltain keskuspankki on yllättäen kyllä, niin toimii hyvän asialla, mikä on yllättävää. Et meillä on pieni, tavallaan niin kuin pieni ikkuna, seuraava keskuspankin johtaja, nyt Powell väistyy vuonna 2025 vallasta. Vuonna 2024 tulee uusi presidentti. Mm. Niin vuodesta 2024 vuoteen 2025 on se ikkuna, milloin pystyy tapahtuu isoja muutoksia. Niin kuin ikään kuin, että on mahdollista ottaa ikään kuin valta siinä aikana. Se on hyvin lyhyt jakso. Tällä hetkellä on mahdollista, koska Valkoinen talo ja koko niin kuin koko deep state on niin kuin poliittisella puolella vallassa. Ja nyt nähdään, että mitä se Fed tekee, se imuroi niitä eurodollareita korkoja nostamalla. Eli se on se vastaisku tavallaan tälle kaikille. Mutta sitten samaan aikaan petrodollari, eli tämä Yhdysvaltain asema maailman varantovaluuttana, niin se on jo romahtanut. Mm-hmm. Sen kaikki näkee niin kuin jo siitä, että Saudi-Arabia ei enää yhteistyössä niin edespäin. Niin nämä on ihan siis nämä mullistavia juttuja, mutta kukaan ei varmaan osaa sanoa, mitä tästä kaikesta seuraa. Että. Saanko mä tuoda valoa? Sä kysyit valosta. Mä haluan kääntää tämän Marduk-setin ihan ympäri. Okei. Mitä se on taaksepäin, takaperin? Siihen mä tarvin paperia, kun siinä on kuitenkin 6 kirjaa, niin tämä onnistui niin kuin lennosta. Jos me katsotaan sumeritarinoita, niin Marduk saakin yhtäkkiä ihan täysin eri roolin. Ennen Mardukia on käytännössä 2 tahoa, jotka rakentavat maailmaa. Siellä on Tiamat, joka toimii ikään kuin kaaoksena, mutta myöskin potentiaalina. Ja hänellä on puoliso Apsu, joka toimii järjestyksenä. Ja yhdessä he ovat luomassa sitä, mihin sitten jumalat, jumalolennot, anunakit, myöskin ihminen saapuu. Ennen kuin ihminen saa suuren roolin siinä maailmassa, niin jumalat pyrkivät ymmärtämään, että miten yhteiskunnat toimii. Ja se käytännössä tarvitsee sen, että syntyy jotakin uutta ja vanha romutetaan. Jumalat lahtaavat Apsun, eli järjestyksen, vanhan järjestyksen, jolloin jää pelkkä kaos, Tiamat. Ja tämän lahtaamisen ja käytännössä sen uuden potentiaalin käyttämiseen syntyy Marduk, joka on ikään kuin ilmentymä uudesta tietoisuudesta, koska hänet kuvataan suurilla silmillä, suurilla korvilla, puheella, joka syöksee tulta. Eli hän havaintojen perusteella käsittää kaiken, mitä on ympärillä, ja pystyy myöskin jäsentämään sen ajatuksina ja rakentamaan uutta yhteiskuntaa. Ja hän
pilkkoo kaaoksen hirviön Tiamatin ja tekee siitä uuden maailman, niin mitä jos tämä Marduk onkin se valo, joka sieltä saapuu? Mm. Mä en usko tuohon. Valoa tässä maailmassa, niin valo, mä näen tämän tulevaisuuden valoisena siinä mielessä, että täytyy, vanhan täytyy rikkoutua, jotta uusi voi syntyä. Ja se on niin kuin ihan ratkaisevaa. Ja vanha rikkoutuminen tekee kipeitä. Siis se on myöskin tavallisten ihmisten elämässä on niin kuin monta kertaa niin, että me jääräpäisesti mennään johonkin suuntaan. Ja vaikka se on meille kui huono, kunnes sitten meidät kampataan ja sit kun kaikki menee poskelleen, niin sitten me vasta tajutaan herätä, että tässä pitää niin kuin muuttaa suuntaa. Ja mä luulen, että maailmassa on tapahtumassa just sillä, ja sä itse asiassa esitit tuossa luennon jälkeen niin kuin tosi hyvän vertauksen siitä, että miten, haluatko sä itse kertoa? Kerro, miten nämä kaikki muutokset meidän pitää niin kuin käydä itsessämme. Kyllä. Koska, niin, mutta jos sä kerrot sen. Niin, siis tähän sun esittämään, joo, niin tavallaan tietoisuusmuutoksestahan on kysymys, ja tietoisuusmuutos tapahtuu kaaoksen kautta, ja olen vähän samoilla linjoilla sun kanssa tässä, että näin varmaankin on, kaaoksesta Feeniks-lintu nousee. Ja se, mitä siinä tapahtuu, ja se näkyy täällä meidän ulkopuolisessa maailmassa, mutta se sama tapahtuu ihmisen sisällä. Jokaisessa meissä se kaos järjestyy uudelleen, ja voidaan sanoa, että jokainen on matkalla jäävuorta kohti, kuten Titanic, ja pelit soi ja juhlat on päällä, mutta jäävuori tulee vastaan, osa havahtuu, herää, kun näkee sen jo horisontissa, toimii, osa antaa sen rysähtää, ja laiva menee rikki ja rakentaa sitten uudelleen. Mutta kysymys on ihmisen sisällä tapahtuvasta tietoisuusmuutoksista. Ja se, mikä meidän jokaisen pitää tässä voittaa tässä taistelussa, on oma mieli ja tulla niin kuin ulos siitä. Ja sitä kautta syntyy viisautta ja tietoisuutta. Ja se, mistä se syntyy minun mielestä, on nimenomaan nämä meidän elämän kokemukset ihmisyydessä. Monissa elämissä, niin kuin minä uskon, että me eletään monia eri aikajanoja, ja me kerätään niistä viisautta itseemme, ja se viisaus muodostuu meissä tietoisuudeksi. Ja se on yksittäinen prosessi, mutta sitä auttaa se, kun tietty määrä ihmisiä on sen tehnyt itsessään, niin se alkaa helpottua sitten kollektiivissa, ja mun mielestä siinä tilanteessa me nyt ollaan, että se leviää kollektiiviin, muun muassa sydänkoherenssin kautta. Olipas viisasti sanottu. Kiitos. Mutta tässä oikeasti on niinku tämä koko maailmantilanne, tämähän on yksi näytelmä, missä me ollaan osana. Ja me ei voida muuttaa sitä koko maailmaa. Me voidaan muuttaa itsemme, jokainen meistä. Ja kun tarpeeksi moni muuttaa itsensä, niin sitä maailma alkaa muuttua. Ja mä luulen, että tässä on niinku se, vähän, varmaan mitä sä vähän tarkoitatkin. Ja mä uskon siihen kanssa, että tämä näyttää pahalta tämä maailma. Mutta kun tämä on kuitenkin vain näytelmää, niin sitten se lopputulos ei olekaan sitten enää niin karmea, kun me herätään tästä unesta. Siinä oli ensimmäinen kysymys ja 15 minuuttia. Ihan hyvä. Oliko lisää? Siellä, Ville. Joo, täällä on kysytty, myytikertoja. Levelin Suomi-historia-paketti tulee ulos, niin milloin tämä tapahtuu? Joo, me ollaan Levelin Junnun kanssa oltu tuossa yhteyksissä parin viikon ajan, koska heillä on tällainen 107 sivun kirjoitelma sellaisesta suomalaisesta historiasta, mikä harvemmin näkee päivänvaloa. Ja Junnu ilmeisesti yritti itse sitä jossain live-striimissä lukea, mutta mulla tuli se idea, että mitä jos se lukisi ikään kuin yhdeksi dokumentiksi, ja sitten mä ehdotin Junnulle pientä yhteistyötä, ja mulla on materiaali jo itselläni, että todennäköisesti ensi viikolla alkaa äänittäminen, mutta sitä nyt en osaa vielä sanoa, että kuinka nopeasti se ulos tulee. Se tulee todennäköisesti Levelin kanavalla sitten jossakin vaiheessa, mutta ajankohtaa en uskalla vielä sanoa. Oliko siellä Ville enemmän siellä puolella? Ei.
Shoot. Kysykää joku vaikea kysymys. Liian helppoja ollut tähän. Joo, joo, äsken oli ihan niin kuin. Tämä on niin triviaali. Tämä on taas sama tilanne, niin tyhjentävät luennot ollut. Että. Saatte tekin kysyä. Tämä tuli niin äkkiä. Joo. Sä oot harjoitellut. Miten sinulla menee? Tämä tuli niin. Anteeksi, minä juon nyt kahvia. Nyt ei ole aika mennä mökille. Ei, joo, ei, ei todellakaan. Ostakaa silakkaa. Mistä toi? Holkeri. Aha, Holkeri osti silakkaa. Harri Holkeri joskus ajoi 90-luvulla. Totesi, että ostakaa silakkaa. Ja syökää silakkaa. Sitten tuli mainos, joka sanoi, syökää kanaa. Joo, kyllä. Tässä on kaupalliset tiedotteet. Yhteistyössä. Tuossa sovittiin, että sovimme tuossa, tuli 90-luvusta vaan mieleen, että mä tässä kesän paikkeilla niin pidän yhden luennon 90-luvun lamasta ja siihen johtaneista syistä ja seurauksista. Koska se on, mä elin sen aikakauden ja tutkin sitä jo silloin. Mä itse asiassa tutkin sitä jo ennen kuin se alkoi. Että se on niin kuin silleen ollut lähellä sydäntä. Mä oon kerännyt paksun mapin ennen kuin se lama alkoi. Kaikista niistä merkeistä, jotka johti siihen. Ja sitten mä alun perin tein sen takia, että mä kirjoitan joskus kirjan tästä. Mutta siitä on mennyt niin paljon aikaa, että se ei ole enää kirjan arvoinen juttu ehkä. Mutta sen sijaan mä tein siitä sitten yhden ylimääräisen luennon, joka sitten tulee tähän meidän videopalveluun sitten aikanaan, kun se vuoro tulee. Sinä aikana, kun te mietitte visaisia kysymyksiä, niin mun täytyy muistuttaa katsoja siitä, että olemme muuttaneet Jäävuori-seminaarien Vimeo-palveluta sillä tavalla, että nyt on mahdollisuus ostaa kuukausijäsenyys. Eli kaikki nämä meidän Jäävuori-tapahtumat, kaikki niiden luennot tulee yhdellä kuukausimaksulla tuonne Vimeo-palveluun. Se kulkee nimellä Jäävuori Premium, löytyy sekä jäävuori.fi-sivuilta että sitten noiden videoiden kuvauskentästä linkit. Tällä hetkellä siellä on 13 luentoa, eli pintaa syvemmällä seminaarista sekä muutamia salattu historia-seminaareja. Mä pystyn lataamaan noin 13 luentoa viikossa, mikä tarkoittaa, että tässä 3 viikon kuluttua suurin piirtein niin näette ensimmäisen uuden luennon tuosta aurinkoseminaarista. Kyllä. Mutta 10 kuussa, sillä saa aika paljon matskua tulevaisuudessakin. Vieläkö pitää täyttää puhella? Ei kukaan uskalla kysyä. No. Ihan vaan semmoisena pienenä knoppina. Montako kertaa ihmiskunnan pitää hakata päätänsä samoissa asioissa seinää, kun nämä toistuu, ja aina tuhotaan tieto, ja taas tehdään samat munaukset. Mä oon hyvin pessimistinen tämän asian suhteen. Että sen verran viisaita kehitysbiologeja seuranneena ja lukeneena, niin he ovat sitä mieltä, että me ei tästä loopista näillä eväillä päästä. Että me tarvitaan siihen jotain ulkopuolista. Kun katsoo historiaa, kaukaista historiaa, ne on ollut vielä pahempia. Että ollaan selkeästi isossa kuvassa menty eteenpäin. Mutta mun käsitys on toinen kuin Zumaksella, että me ollaan todellakin nyt muutoksen, pysyvän muutoksen kohdassa. Ja se, miksi me emme enää tule toistamaan niitä samoja asioita kuin valtavasti aikakausia tästä taaksepäin, johtuu nimenomaan siitä tietoisuusmuutoksesta. Se, joka tapahtuu ihmisessä. Ja se on semmoinen vähittäinen, joka tapahtuu pinnan alla, ja siitä ei todellakaan missään uutisissa eikä missään sanota. Ja se on ehkä just tämä Kristustietoisuuden siemen, joka 2000 vuotta sitten on kylvetty ihmiskuntaan, eli rakkaus, jota me ollaan opeteltu itsessämme, jota me osataan heijastaa jo toisiimme, ja tämä tuo aikaan tietoisuusmuutoksen koko ihmiskunnassa, joka ei ole ehkä vielä kovin nähtävää, mutta on, ja se saa aikaan sen, että nyt. No niin, nyt ei saa hypätä, nyt mä suorassa.
Hei. Yritetään taas kerran. Me pahoittelemme suuresti, mutta netissä on jotakin vikaa täällä näin, että tuo striimiohjelma, se yksinkertaisesti hukkaa yhteyden. Tiedä sitten, mikä on syy. Mutta teiltä meni muutama asia tuossa ohi. Ikävä kyllä emme teidänkään iloksenne niitä toista, vaan me siirrytään eteenpäin striimissä. Mutta nyt kun teillä on taas ollut aikaa miettiä, niin joko nyt on herännyt kysymyksiä? Villellä on siellä. Joo, täällä on semmoinen kysymys, että mitä eroa on niin kuin tietoisella ihmisellä ja sitten sydäntietoisella ihmisellä? Mä en tiedä, kun mä en ole tietoinen. Kuka korkkaa? Jos sulla on sanottavaa, niin voin mäkin jotain siihen yrittää sanoa. En mä tiedä, onko näillä välttämättä suurta eroa. Siis sydäntietoinen tarkoittaa sitä, että ihminen on sydänkoherenssissa. Eli siis sydämen magneettikenttä on sen teknisesti ottaen magneettikentän tehokäyrä on keskittynyt. Tehospektrikäyrä on keskittynyt yhteen pisteeseen, se on niin kuin se fyysinen juttu. Mutta se, että se syntyy siitä, että ihminen on kiitollinen. Niin, siis on kiitollinen. Se on se oleellisin tunne, mikä synnyttää, pystyy rakentamaan sen tunteen. Ja silloin, kun ihminen on sydänkoherenssissa, niin sä oot silloin niin kuin aivot ei enää manipuloidu pelosta eikä vihasta ja muista tämmöistä tunteista, koska sydän on se, joka synnyttää ne tunteet. Ja silloin se, kun se on koherenssissa, se on myöskin stabiili. Ja silloin sä oot sydäntietoinen tämmöisessä. Se, että ihminen on tietoinen, niin ihmisillä on tietoisuus, siis haluttiin sitä tai ei. Mutta se, että sä niin kun... Humpaa. Joo. Tietoinen ja sydäntietoinen. Varmaan samantyyppisiä asioita tietoisuudesta yleisesti, mitä tietoisuus on, niin mä ajattelen niin, että se on alati laajeneva tila ihmisessä. Että niin kuin tietoisuus ei ole pysyvä, vaan sitä tietoisuutta voi laajentaa sillä tavalla, että sä opit itsestäsi. Jos sä et ole tietoinen, sä reagoit. Ja tietoisuus on sitä, että sä et reagoi, vaan sä ikään kuin sydämen ja tietoisuuden kautta olet läsnä jossain tilanteessa. Sä olet niin kuin enemmän oman elämäsi ohjaaja, kun sä olet tietoinen. Muuten sä olet triggeröityvä reagoija menneisyyteen tai nykyisyyteen. Ja se, että onko sydäntietoinen tai tietoinen, niin en mä erottaisi niitä ehkä. Et silloin tarvitsee olla sydämessään, että sä olet tietoinen, etkä reagoija. Allekirjoitan tuon tietoisuus sinänsä, niin yleensä... mä olin sanomassa, että mä ehdin tuossa miettimään, että onko mä ikinä eritellyt jotain ikään kuin tietoisuuden asteita, niin en. Et mä oon kyllä hyvin samoilla linjoilla, mitä tässä jo esitettiin. Et sydäntietoisuus voi olla joku spesifi tila tietoisuuden sisällä, mutta se kaikki kuuluu suurempaan kuvaan. Joonas. Huuda tuohon. Muistatteko te jotain semmoista hetkeä teidän elämässä, missä te uskottelitte itsellenne, että hei, nyt musta tuntuu, että mä oon nyt semmonen tietoinen. Että niinku te luokittelette itsenne, niin että hei, nyt on se, nyt tuntuu. Joo. Tää tapahtui lukion toisella luokalla liikunnan tunnilla, kun mä jäällä kaaduin koko painolla yhdelle polvelle ja polvilumpioon tuli särö, niin mä tunsin olevani todella tietoinen. Siis tää on osittain niinku sarkasmia ja vitsi, mutta mä liitän ikään kuin
sen, että kipu toimii ihmisellä jonkinnäköisenä ohjurina tietoisuuteen. Vähän sama kuin, että me tarvitaan tieto, eli käytännössä kipu meidän kuolemasta. Mä uskon, että se on yksi ajuri, mikä aiheuttaa sen, että me olemme hyvinkin itsetietoisia. Joo, en osaa mennä nyt syvemmälle. Mun mielestä siis ainoa asia, minkä mä voin vielä tähän sanoa, on se, että mä olen sitä mieltä, että kipu on perustavanlaatuisin asia tässä universumissa. Tämä kuulostaa ihan kamalalta, mutta mä uskon, että me tarvitsemme sen, jotta me pystymme elämään ja mennä eteenpäin ja kehittyä. Et sitä ei saa pelätä, vaan se kuuluu niin kuin osana tähän näin. Ja se on todella iso ohjuri. En voi väittää tietäväni sitä hetkeä, kun mä kuvittelin olevani tietoinen. Mä oon koko elämäni ollut täynnä kysymyksiä, siis ihan pienestä, siis niin kauan kuin mä muistan, siis jostain 3-4-vuotiaasta asti. Hirveästi kysymyksiä. Ja se tietoisuus on ehkä hiipinyt sitten niin kuin vuosien varrella sillä tavalla, että on alkanut niin kuin kokea saavansa vastauksia niin kysymyksiin, mitä on ollut. Että en mä tiedä, onko se yksittäinen hetki, ja onko mä saavuttanut sitä tietoisuuden tasoa, mikä mahdollista saavuttaa, en mä usko lainkaan, mutta huomattavasti parempia vastauksia mä saan nyt kuin mitä mä oon saanut joskus 20 vuotta sitten esimerkiksi. Niin, siihen kysymykseen, että onko ollut joku hetki, kun on tullut tietoiseksi. Ei. Mulla se on ainakin ihan selkeästi prosessi, joka on tietoisesti jatkunut jo vuosikymmeniä. Mutta nyt voi sanoa, minä kiitän siitä aurinkoa ja näitä impulsseja, mitä tapahtuu, ja planeetan muutosta. Niin nyt mä huomaan, että se tietoiseksi tulo ja semmoinen oikeastaan heureka hetkien tapahtuminen elämässä, niitä tapahtuu koko aika enemmän ja enemmän. Eli mä en tiedä edes, että mulla on kysymys. Ja yhtäkkiä, kun mä olen hiljaa itseni kanssa, mä oivallan jotain, mitä en oivaltanut kysyväni edes. Se on mulla tietoisuuden hetki. Ja silloin mä koen, että mun maailma vähän laajeni siltä osin. Että se on semmoinen prosessi, joka tapahtuu minussa luonnollisesti. Joo. Niin, eikö tuohon vaan liittyen tuohon, että tapahtuuko sitä muutosta? Ja sitten tuossa Tomaksenkin äsken mainitsemiin kipukokemuksiin liittyen, niin sanoisin, että sitä tapahtui, että kaikki meitä olisi muutama sata vuotta sitten kidutettu hengiltä mitä kauheimmin keinoin, kun on uskaltanut vähän kyseenalaistaa asioita ja muuta. Että muutosta tapahtuu koko ajan parempaa. Kivun kautta. Kyllä. Joo, mulla oli siihen tietoisuusajatteluun kanssa, kun minusta se kysymys on niin kuin itsessään aika hauska. Joo, mä olen ollut lukuisia kertoja tietoinen siitä, että mä olen tietoinen. Ja joka kerta mä olen romahtanut vaan siihen, että mä olen alkanut järkeillä sitä, mitä mä luulen just oppivani tuntemaan. Siihen se tietoisuus hukkuu. Niin mä olen tuosta joogisesta filosofiasta niin kuin oppinut sen, että on esimerkiksi sellainen vertaus, että on niin kuin ihminen ajaa autoa ja positiivinen mieli on kaasu ja negatiivinen mieli on jarru. Ja jos sä niin kuin pistät kaasua koko ajan, niin ei siinä hyvin käy. Ja jos sä poljet jarrua koko ajan, niin se liiku mihinkään. Mutta sä itse olet se, niin kuin se tietoinen mieli, joka ohjaa jarrua, joka ohjaa ja sitten painaa jarrua ja kaasua tarpeen mukaan, tietoisesti. Oliko paneelissa vielä tähän lisättävää? Ei, selvä. Löytyykö vielä? Villellä on, vai menikö se poikki taas?
Ei, täällä on kysymys liittyen tietoisuuteen, eli onko tietoisuus ja kehotietoisuus eri asioita? Miten mä nyt sanailin sen sydäntietoisuuden? Mä edelleenkin pysyn siinä linjassa, että mä en ole ikinä itse eritellyt näitä millään tavalla, mutta varmaankin osasit. Haluatteko te täsmentää tässä? Ei. Selvä. Jatketaan. Avataan ChatGPT ja laitetaan se kysymään meiltä kysymyksiä. Siitä kehotietoisuudesta, niin siitä kyllä olisi ihan hyvä puhua, koska kyse on kuitenkin ihan semmoisesta asiasta, että jollain ihmisellä voi olla kipuja, koko ajan kipuja, mutta se ei niin kuin tunnista itseään. Se ei pysty yhtään paikallistamaan tavallaan sitä, mistä se kipu tulee, mistä se johtuu. Kun taas se on niin kuin kehotietoinen, niin se tunne on omasta kehosta olemassa koko ajan. Joku ei voi tunnistaa esimerkiksi omia varpaita, tai se ei voi tunnistaa omaa vatsaa tai olkapäätä. Eli että mennään sitten niin opiskelemaan kehotietoisuutta, eli että se on kyllä ihan vain itsensä tuntemista. Niin. Ehkä sen verran tuohon sanon, että tietoisuus täytyy tulla ainakin lopulta kehoon asti. Että se on kehossa, meidän kehossa on se luonto ja se on se meidän eliöstö ja kaikki mitä meissä. Että sen tietoisuuden täytyy läpäistä koko fyysinen keho. Että esimerkiksi stressi vaikuttaa suoraan esimerkiksi mahaan. Että meidän maha on meidän toiseksi suurimmat aivot. Ja selkäydin on vasta kolmanneksi suurin. Aivot, sydän ja maha on niin kuin meidän tärkein, ja selkäydin tulee vasta sitten niiden jälkeen. Ja maha on ihan selvästi yhteydessä meidän tunnemaailmaan. Ja meidän keho reagoi meidän tunteisiin siis monellakin tapaa. Että me saattaa ihan siis tapahtua fyysisiä muutoksia kehossa sen perusteella, että mitä me koetaan. Että varmaan siis kehotietoisuus liittyy niihin asioihin, mutta se on monimutkainen kokonaisuus. Mutta se, että jos meillä on se sydänkoherenssi, niin meidän keho voi paremmin. Siis se vaikuttaa ihan fyysisesti. On tutkittu, miten sillä on esimerkiksi syöpää parantava vaikutus. Vaikka sitä saa sanoa ääneen, koska niin se on lääketieteen varpaille astumista. Mutta sitä on oikeasti tutkittu ja nyt tutkimuksia löytyy esimerkiksi. Ja kyllä me tiedetään, että stressi ja ahdistus on yksi suurimpia syövän aiheuttajia. Striimi on nyt lääketieteen vastainen, ei kaupallisteta. Siellä taisi olla. Joo, vielä tuosta kehotietoisuudesta, niin voiko siihen liittyä jotenkin käsitteenä niin kuin energeettiset kehot, mitä juurikin joogafilosofiassa on, niin jäin sitä vaan pohdiskelemaan tähän, että ehkä se ei ole tämä pelkkä fyysinen keho, vaan ympäröivä energeettinen keho. Oliko sulla, Ville, kysymyksiä? Joo. Mm-hmm. Nuoremmat juoksevat. Kyllä. Joo, täällä on aika hyvä tähän teemaan, mitä me ollaan tänään puhuttu. No, täällä tulee kaksi samalta henkilöltä, eli Benjamin Lothatter, mitä mieltä olette ristiriidattomuuden periaatteesta, ja sitten tämä, mitä me ollaan tänään käyty läpi, voiko joku olla ja olla olematta yhtä aikaa? Ei. Kumpaakin ei. Ei ristiriitoja. Ristiriidattomuuden periaate. Jokun täytyy valaista mua siitä, mitä tarkoittaa ristiriidattomuuden periaate, koska se on mulle. Ei haeta niin kuin kontakteja
niin kuin riitatilanteita, vaan vältetään sitä. Vältetään riitoja. Periaatteena tämmöinen, niin kuin, okei. Haluan sanoa just. Mäkin voin. Mä mietin. Tässä on selvä ristiriita. Mä yritän tässä formuloida ajatuksiani. Kauhean kampana. Mua saattaa hetki mennä. Ristiriidattomuuden periaate on luonnonvastainen. Mä en henkilökohtaisesti näe siinä järkeä periaatteena. Se, että eihän sinun kannata missään nimessä ristiriitoja tahallasi hakea. Mutta vähän tämä liittyy ehkä tuohon aiemmin puhumaani kipuun, että me tarvitaan taisteluita, jotta me päästään eteenpäin. Me tarvitaan aina heijaste myöskin toiselta puolelta, niin mä en yksinkertaisesti pysty tällä lyhyellä aikavälillä järkeilemään itselleni, että miten sellaisella periaatteella pystyttäisiin kehittymään, mutta ehkä olen suppea mieleltäni tämän suhteen. Ja siihen kysymykseen, että voiko jokin olla ja ei olla samaa aikaa, niin ei. Ei. Miten jokin, joka ei ole, voisi olla? Ei se ole mahdollista, kun sä sanoit. Joo, niin se tuli. Mutta anteeksi, että muistatteko vielä? Ollakseen joku olemassa vaaditaan tietoisuus, eli havainto. Eli ne on toisensa poissulkevia minusta. Mutta se ristiriidattomuuden periaate, niin mun näkökulma siihen on se, että ei kannata välttää ristiriitoja. Mutta se, että jos sulla on ristiriitoja itsesi ulkopuolella kanssa ihmisten tai kenen tahansa yhteiskunnan tai minkä tahansa kanssa, niin sen saman ristiriidan sä voit ratkaista sisälläsi, jolloin se ei ilmenny ulkopuolellasi. Eli se ulkopuolella ilmenevä ristiriita on aina heijastus sisälläsi olevasta ristiriidasta, jota sä et ole ratkaissut. Ja se on yhden tekevää, kummin päin sä niitä katselet. Mutta viisas menee nopeampaa tietä ja katselee itseänsä ja ratkaisee ristiriidan, jolloin se ei enää ilmene tai se ei heiluta. Sä et triggeröidy enää ulkoisessa maailmassa siihen ristiriitaan, jota sinussa ei enää ole. Musta ristiriidattomuuden periaate on melkein synonyymi suvaitsemattomuuden kanssa, koska suvaitsevaisuudessa sä suvaitset eriävät mielipiteet. Ja sun ei tarvitse sovitella niitä, vaan sä voit hyväksyä sen, että muilla on erilaisia mielipiteitä kuin sulla, ja sun erilaiset mielipiteet hyväksytään ristiriidattomasti. Se ristiriita on nimenomaan ilmaisu siitä, että riidellään keskenään mielipiteestä, jotka on jokaiselle omia. Voiko olla ja ei olla samaa aikaa, niin Hangossa tämä tiedetään hyvin, koska siellä käytetään ilmaisua juunei. Selvä. Mutta jos olisi aikaa enemmän, niin mä voisin pohtia, mutta onneksi aikaa ei ole olemassa. Juunei. Juunei. Joo, tuli sitä olemisen mysteeristä mieleen. Brittiläinen kirjailija, psykä se ei ole. Ja tämä varmasti vastasi siihen kysymykseen. Joo, tämä ei ole kysymys, mutta täällä monet sanoo, että Alexander on päällikkö ja Alexander on kova ukko ja Alexanderille tulee huikeita tekstiä. Alexander on top 5 suomalainen ääni ja sisältö. Otatko sä tänne? Täten lyön teidät ritariksi. Jaha, jaha.
sait mahtikapulan. Kaikki omaksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Kyllä. Oliko siellä muita? Ville? Ei ollut. Vieläkö me jatketaan? Vai siirrytäänkö tauolle ja aletaan virittelee jätinkirkkopeliä? Tuumaskin on tosi hyvä. Nää. No anna takaisin. Oi hyvä, oli hyvä. No, polvesta sisään. Kiitos. Näihin iloisiin tunneille.
No niin, tervehdys teille kaikille ja ihanaa, että olette olleet vielä jaksaneet odottaa. Tässä vähän kesti säätämisessä jonkin verran, mutta tämä on sitten viimeinen live-striimin sessio, mitä nyt tapahtuu. Eli minä ja Joonas pelataan yksi nopea jätinkirkko-peli. Mä käyn nopeasti säännöt läpi, sen jälkeen pelataan matsi ja sitten sanotaan heipat. Ja me käytiin tuossa alussa läpi, että pelissä on 6 hahmoa tai 6 heimoa. Ja näillä 6 heimolla on jokaisella arvot 1-8. Ja jokaisessa heimossa on myös säädyt. Ja niitä on 3 säätyä, jossa on maalaiset. Ne on kuvitettu tässä tähkällä, mutta lopullisessa toisessa versiossa ei ole lyöty täysin lukkoon, minkä näköiset ne on. Siellä voi olla heinäkasa tai joku semmoinen. Mutta tässä versiossa on tähkä ja sitten aateliset on merkattu tässä versiossa miekalla ja kuninkaalliset on sitten merkattu kruunulla. Ja jokaisesta heimosta on maalaiset, jotka on nimeltä sama ja peli on sama, eli jätinkirkko. Ja meidän tarkoitus on tehdä jätinkirkko niin, että täällä ylhäällä on 1 kortti, sitten on 2 korttia, 3 korttia ja 4 korttia. Ja jokainen alapuolella oleva taso pitää olla vahvempi mitä yläpuolella. Tässä esimerkiksi on 5 ja 7 on suurempi kuin 5. Ja sen alapuolella on 6-pari ja täällä on sitten 8-pari. Käydään nopeasti läpi sitten esimerkki jätinkirkosta, minkä sitten Joonas olisi tehnyt. Täällä on korkein kortti 3 ja täällä 6, täällä 6-pari ja 7-pari, joten jätinkirkko toimii. Täällä on muutamia semmoisia määrättyjä asioita, mitkä pitää toteutua, eli semmoiset reunaehdot. Eli tasolla 2, jossa on 2 korttia, pitää olla molemmat kortit samaa heimoa. Tässä tapauksessa minä olen käyttänyt noitaa. Ja Joonaksella on lohikäärmeitä. Virallisessa tulevassa uudessa pakassa lohikäärmeitä ei ole heimoina, mutta tässä versiossa on. Eli reunaehdot toteutuu molemmilla. Ja 3. tasolla on pakko olla pari ja molemmilla on 6-pari. Ja totta kai sitten siitä alaspäin pitää olla sitten suurempi pari, koska täällä on sitten 8-pari ja täällä 7-pari. Että aina pitää olla vahvempi alakerta. Eli molemmilla toimii jätinkirkko. Ja se, että me katsotaan kumpi niitä olisi voittanut tämän kyseisen pelin, niin seuraavaksi seuraamaan, kummalla meistä on sitten isommat kortit keskenään. Mulla on 5 ja Joonaksella on 3. Laitetaan merkki siihen, että mä voitin ylätason. Ja seuraavassa kerroksessa näyttää olevan mulla 7 ja Joonaksella 6. Voitin sen myös. Mutta tässä voi olla ihan hyvin vaikka pari, joka kehkeytyy samoista heimoista. Esimerkiksi vaikka 1-pari, 2-pari, 3-pari ja niin edelleen. Ja 2-pari voittaa tietenkin, vaikka täällä olisi tuo 5-hai. Pari on parempi yksittäistä korttia. Ja sitten mennään seuraavaan tasoon. Ja täällä näyttää olevan molemmilla 6-pari. Ja sen jälkeen ruvemme vertaamaan, että kummalla on tämä yksittäinen kortti sitten täällä sivussa suurempi. Ja Joonaksella on 8, niin Joonas voittaa tason numero 3. Ja alimmalla tasolla sitten ei katsota sitä, että kummalla on suurempi pari tai parempi peli, vaan katsotaan säätyjen määrä. Kummalla on enemmän samaa säätyä. Mulla on kuninkaallisia 3 kappaletta, eli 1, 2, 3. Eli mun säätyjen määrä on 3. Ja Joonaksella on 1, 2, 3, 4 samaa säätyä. Ja ne on maalaisia, joten Joonas voittaa alakerran. Vaikka sulla on 8-pari ja mulla on 7-pari, niin silti tässä kävi näin. Joo, silloin kun ruvetaan vertaamaan pelejä keskenään, niin säätyjen määrä ratkaisee. Ja Joonaksella tosissaan tässä oli enemmän samaa säätyä. 4 kappaletta ja mulla 3, eli mä hävisin. Mut nyt huomaatte sen, että molemmat saa 2 tasoa, eli mulla on 2
ja Joonaksella 2, niin pelin voittaa. Peli voittaa tietenkin se, kumpi voittaa enemmän tasoja, mutta joissakin tapauksissa joskus käy niin, että molemmat saa saman verran tasoja. Niin ratkaisee se, kumpi voittaa tämän alatason, eli tason numero 4. Ja Joonas voitti sen, niin Joonas voitti tämän yhden kyseisen pelin tässä tapauksessa. Sen enempää en käy sääntöjä. Menemme suoraan asiaan, sekoitetaan pakka ja ruvetaan pelaamaan, niin näytetään, miten kortit laitetaan pöytään. Hyvä aloitus johtuen siitä, että täällä on isoja kortteja, esimerkiksi 8 ja 7, ja ne on vielä samaa säätyä, eli kuninkaita. Ja loppujen lopuksi voi käyttää myös tasolla 2, koska on heimo, samaa heimoa, ja katsotaan, mitä Joonas tekee. Ja alatasolle todennäköisesti meni. Kyllä. Joo, ja pelissä sitten, niin kuin huomasitte, Joonas vaihtoi omasta kädestä. Oliko se tämä 2 ja 4? Kyllä. Ja hän sitten otti täältä yhteisestä korteista itselleen. Ja kun hän oli ottanut, hän on päättänyt tasolle 4, ja se pysyy, ja niitä ei sitten enää ruveta vaihtamaan. Ja 2:lla ensimmäisellä kierroksella on pakko laittaa 2 korttia tähän kokonaiskuvioon. Ja saa rakentaa mitä kerrosta vain haluaa, missä järjestyksessä haluaa. Joo, nyt on sanottava semmoinen juttu, että pöydällä on aika kiehtova tapaus. Mä huomasin sen, joo, mutta mulla on suunnitelma. Joo, tää on semmoinen tilanne, että kun parin saa tasolle 2, eli se vaatii sen, että se on samaa heimoa. Niin kuin tässä tapauksessa sattui olemaan Tapio 3, 2 kappaletta. Mä voisin täältä vaihtaa 2 korttia tonne ja ottaa Tapio 3. Ja ennakkoon sanon sen, että 3 vaikeuttaa sitä mun peliä, jos mä tähän laittaisin pariin 3, että mun pitää sitten saada tänne vähintään 3 pari ja tänne sitten vielä parempi, että se pitää aina mennä koko aika paremmaksi ja paremmaksi. Tämä vaikeuttaa mun tätä loppupeliä ja pelaamista, että mä en pääse niin sanotusti kikkailemaan ja vaikuttamaan sun peleihin niin paljon, mutta mä haluan tässä pelissä ehdottomasti käyttää ton. Mä vaan nyt mietin, että mitkä kortit mä heitän pois. Mä heitän tuon 5 ja noidan. Mä otan tuolta noin 3 ja sanon, että se on tasolla 2. Sitten mä otan 2 korttia niin, että mulla on 3 korttia kädessä. Mä otan tuosta tuon 5, mä laitan sen 3. tasoon. 6 tohon ja mä laitan 5 3 tasoon. Eli mulla on nytten 5 pari ja 8 hain. Ja nostan 1 kortin. Koska sen jälkeen, kun on 4 korttia pöydässä, niin nostetaan vain 1 kortti kerrallaan koko loppupelin ajan. Joo. Toi vaikuttaa jonkin verran mun pelaamista. Mä koko ajan nyt mietin, että kuinka mä saan pidettyä ton jätinkirkkoni pystyssä, niin mä teen sinänsä tässä tyhmän ratkaisun. Mä annan noin ison kortin käyttöön ja otan tuolta ton 3. Mä otan 3 tasolle 3 ja käytän toisen kortin kädestäni ja se on 3. Mä saan 3 parin tuolta. Ja otan 1 kortin. Mä laitan ton 8 tohon 2. riviin ja 3 tilalle. Ja joo, tästä eteenpäin me pelataan yksi kortti, eli mulla on täällä 2 kädessä ja pelaan 1 ja sitten seuraavaksi on Joonaksen vuoro. Joo. Mä teen. Mä teen niin, että
Mä nappaan tuolta. Nelosen. Mä nappaan tuolta nelosen. Ja laitan alarivis. Ja ota yhden kortin. Tässä oli nyt paikka, jos mä en olisi laittanut tätä tähän näin. Mm. Niin mä olisin saanut kanssa tosi vahvan. Oho. Mutta en tarpeeksi vahvan. Joo, sä olisit saanut... Kolmosparin tähän. Kyllä, olisit saanut. Ja tää olisi mennyt sitten aika kevyesti tuonne. Se olisi mennyt. Ylös. Pikku se olisit malttanut, niin sä olisit saanut todella kovaa peliä. Tätä on aika riski laittaa tonne, jos mulle ei ole kakkosrivissä joo. Jo etukäteen parempaa. Ja spekuloidaan se, että jos olisit saanut sen lohikärmet kolmoset. Ja sulla olisi ollut tapio kolmoset. Tapio kolmoset, niin käydään nopeasti toi heimojen voima, että arvokkuus. Eli tota tonttu on laitettu heikoimmaksi ja siitä vahvempi on hiisi. Ja sitten tulee ihminen, noita, lohikärme ja tapio. Tapio on kaikista vahvin heimoista. Jos olisi käynyt niin, että olisi siellä tullut kolmas pari, joka olisi tullut lohikäärmeestä, mä olisin voittanut näillä kolmostapioilla sen kolmospari, vaikka se on saman arvoinen numeraalisesti. Joo. Mä laitan nelosen. Tonne. Ja nyt voin sanoa sen, että mun jätinkirkko tulee pysymään pystyssä. Mulle ei. Joo. Kyllähän se nyt näyttää. Kyllä sä tulet saamaan sen. Ei siinä nyt ole mitään hätää. Tänne pitää saada pari ja tuossa vitospari. Eli tänne pitää saada kutospari, seiskapari tai kasipari. Ja tähän pitää saada noita kaveriksi. Eli mä nyt luen sun peliä nyt sen verran, että sulla taitaa puuttua toi noita kenties. Mutta ihmettelen, että miksi nyt sinne laitoit sen kasiin. Mutta toisaalta sieltä heimoista on suhteellisen helppo saada myös. Kyllä. Joo, ja sit sulla on kyllä kruunuja niin paljon, että mä en tuu kyllä tota voittamaan. Et mä voitan ainoastaan, jos mä saan tänne 8 ja 8 olevan maalaisen tai 8 ja 8 olevan tuon aatelisen, mutta aika vähinkään kyllä noin. Mä taidan siitä luopua ja nyt kun mä katson tätä pöytää, mä näen siellä, että siellä kutonen tarjolla ja sä tarvit tuohon kutosparin, niin mä teen vähän kiusaa sen suhteen, että mä nappaan sulta sen kutosen pois, että et sä saa sitä paria sinne alas. Ykkösen, kakkosen, kolmosen ja nelosen. Ja se tarkoittaa sitä, että jos jaetaan pisteitä, niin mä saisin 10 pistettä. Jos pelaaja voittaa 3 tasoa, hän saa 5 pistettä. Ja muissa tapauksissa on aina piste jokaisesta tasosta. Ja jos voittaa pelin, saa ylimääräisen pisteen. Eli semmoinen esimerkki, jos kävisi niin, että olisi mennyt 2 tasoa mulle, 2 tasoa sulle, sä olisit vienyt alatason. Mä olisin saanut 2 pistettä, sä olisit saanut 3 pistettä. Mutta tehdään vielä niin, että kuvitellaan, että nämä vaihtaisi paikkaa. Just. Noin. Katsotaan, noin. Miten nyt olisi käynyt. Mä voitan yläpelin. Mä voitan tason 2. Sä voitat tason 3. Ja 4. Ja 4. Eli samalla lailla kuin esimerkkipelissä. Joo. Mulla oli 2 samaa säätyä ja sulla oli 4. Mitä me voidaan oppia tästä? Jaa, tästä sun pelistä. Se ainoastaan, että tota... Tää on paha tää kakkosrivi. Tähän voi vetää helposti itsensä niin kun loukkuun, jos tuolla ei ole vaihtoehtona samaa, mitä mulla on tässä. Eli tähän tarvisi aina samaa heimoa olevan. Mm-hmm. Niitten ei tarvi olla pari, kunhan ne on vain samaa heimoa. Joo. Ja nyt täällä ei ollut missään vaiheessa mahdollisuutta saada toista noitaa. Tämä oli ainoa, ja mäkin otin tämän melkein heti käyttöön. Joo, kyllä. Se oli siellä vielä silloin, kun mä laitoin tämän. Sä otit sen noidan, ja
mulle ei tullut koko pelin aikana noita. Nyt pitää kysyä se, että olitko sä suunnitellut niin, että se seuraavalla kierroksella otat? No kun mä katsoin, että siellä oli noita. Mun mielestä siellä oli se noita. Okei. Ja tota, ei tullut. Mä luotin siihen, että kyllä täältä nyt yksi noita tulee. Joo. Silloin mä olisin saanut tämän tota, toimimaan. Saisit saanut toimimaan ja saisit sit voittanut sen pelin. Jep. 3-2. Mut nyt kävi näin. Nyt kävi näin. 10-0. Kiitos. Kiitos. Vaatimattomasti. No, no joo. Ja tästä meillä tänään jatkuu sitten ilta niin, että yleisössä pääsee pelaamaan ja kokeilemaan tätä peliä. Ja kiitoksia katsojille. Oli ihana olla taas mukana tekemään myylinkertoja. Ja Tuomas tulee kanssa sanomaan jotain niin tuota, annetaan hänellekin välillä puheenvuoro. Sellainen pieni asia, mä en varmaan näy tuossa kamerassa ihan sama, mutta tota, ensinnäkin pahoitellaan striimin huonoa laatua. En tiedä, mitä puolessa vaiheessa striimiä tapahtui, koska se alkoi pätkimään ja se pätki myöskin tämän pelin aikana muutaman kerran, joten siitä jää varmaan karvas maku suuhun. Osittain se kyllä tuli läpi, ei siinä mitään. Mutta me tehdään tähän peliin liittyen ihan opetusvideo, jota me tuossa aletaan sitten jakamaan, kun meillä on grafiikat tiedossa. Ja niin kuin Ville tuossa aikaisemmin mainitsi, niin hyvin todennäköisesti tässä kevään aikana tämä peli tulee mesenaattiin. Me haetaan joukkorahoituksella tälle tukea, eli siellä pystyy sitten ostamaan itselleen pakka, ja niillä ostoilla kustannetaan tuo pelin painattaminen, pelikorttien tekeminen, sääntöjen painattaminen ja niin poispäin. Mutta todella paljon kiitoksia te, ketkä jaksoitte nykivänkin striimin läpi katsoa. Siellä oli 53 todella, niin kuin, todella ahkerasti meitä seuraavaa. Kiitos siitä. Ja me jatketaan iltaa täällä ja tota, ei muuta kuin hyvää lauantaiilla jatkoa teille ja tavataan taas. Hei! Moi moi! Niin siinä käy. Niin.